Sonera Viihteen verkkotallennus mahdollistaa jopa 10 kanavan samanaikaisen tallennuksen. Tallennustila on huimasti ja tallentamasi ohjelmat säilyvät pitkään katseltavanasi. Vaikka olisit poissa television äärestä, voit tallentaa ohjelmia helposti etänä, joko tietokoneella tai matkapuhelimella. Television pimeneminen tai sähkökatkot eivät vaikuta Sonera Viihteen tallennukseen, koska kaikki tallentamasi ohjelmat tallentuvat aina verkkoon palvelimelle. Verkkotallennuksen lisäksi Sonera Viihde-palveluun on saatavilla erillinen tallentava digiboksi, johon voit tallentaa ilmaiskanavien lisäksi myös maksukanavia. Tervetuloa Soneran viihdemaailmaan!